Oi Jeesus. Eli sykemittari sinne paidan alle. Paljon mikä se sun paino oli? Sanotaanko 95, mutta 123,6 se taisi olla. Täytetään pyörätestiä varten testilomake, jossa kysellään vähän perusterveystietoja. Tää ei kysy ollenkaan sitä arkun väriä. Yeah! Kuinka usein olet harrastat liikuntaa epäsäännöllisesti 2-3 kertaa viikossa? Sydänsairautta ei oo, eikä kolesterolia, eikä diabetesta. Tunnetko olet täysin erityisen väsynyt? En tunne, mutta tämän testin jälkeen tunnen varmasti. Oh boy. Elikkä pyörätesti, ja nyt sitten lähdetään verryttelyllä liikkeelle, ja sitten pikkuhiljaa kun testi alkaa, niin 25 wattilla aina nousee 2 minuutin välein testi, ja poljet ihan niin kauan kuin jaksat ihan uupumukseen asti, että saadaan sitten sun kuntotestitulos. Nyt olisi tärkeää, että löydetään syke. No se on, vielä toistaiseksi se on olemassa, pian se loppuu sekin kokonaan. Saisit polkea semmoista 5-5 kadenssia, niin sillä mennään. Mutta eli 52, jos siinä pysyy, niin se on hengissä. On tää kovempi vauhti kuin terassille poljettais, mutta kyllä tää ihan ok. Tää on niin vanha Mersun diesel, 190. Ja kiitos, pitäisi olla valjaat katos, että sit kun taju lähtee, niin ei tipu tuonne lattialle. Jep, jep. Hei, nyt te voitte arvata, miten äijän käy. Niin, A, pääsikö maaliin? B, keskeytti? C, vai vietinkö sairaalaan? Ruumishuone on kans vaihtoehto. Taistele! Hengitä tasaisesti, tosi hyvä tulos tulee. Voi hyvä tulos tulee, unohda se! Tsepa! Ala kuuntele meitä nyt, anna mennä!